bad on it, funny line. But got a speed brawler out of line. Thank you.
ja sitten Sportti lähtee sitten alas Kalliomahtoon, tuossa kahta Sporttia. Nyt täältä auto kyllä kipattaa tämmöisiä, kun on paljon rikostelee siellä vähän tuoda passuankin. Näpisti sieltä kurkin runkaa takaisin kohti. Ja kääntöjarrulla hieman autoon kääntämään ja kohti tuolla kanjonissa olevaan nelos. Korsia, josta sitten erittäin vaikea kääntö Kallion päälle ja sitten kohti maaria. Thank you.
tehty seuraavan aikaan lasitset kuoltaan. Kuuluu takakulmassa sillä aikaa, kun murrokset siellä taas jälleen puentiellä meni kokonaan ristiin pohjassa. Näen, että onko auto 3 pyörävetoinen vai 4 pyörävetoinen. Kyllä se on 3 pyörävetoinen tällä hetkellä tuo auto tarvittavasti. Vähän pakkipisteitä pitää ottaa, jotta saadaan vähän vauhtia tuohon viimeiseen. Viimeisen portin lähentymiseen. Tietysti sieltä Trimbe, Yksosportin lävitse suorittaa.